18. lokakuuta päivä ja suunnataan tonne kokonaan uuteen mestaan. Mulla on ollut tosiaan parissa paikassa riistakamera siellä ja ihan hyvin on jäänyt eläimiä sinne. Nyt mennään tosiaan tuolta niin kuin länsipuolelta lähestytään oikeastaan tai pohjoisen ja lännen väliltä ja eli luoteesta. Ja siinä on silloin, että siinä on kaksi mäkeä, kaksi tosi hyvää mäkeä, missä on paljon makuita ja ne antaa tosi hyvää suojaa. Että se on jännä paikka, siinä on kaksi mäkeä ja sieltä menee semmonen sola niiden mäkien välistä, mitä on käytetty pitkään. Varmaan hirvet käyttänyt tiedä kuinka kauan ja peurat sitten sen jälkeen, mutta siellä on kuitenkin sen verran suojaa, että peurat saa niiltä rinteiltä ihan mainion suojan ja sitten kun ne katsoo sen tuulen oikein, niin sitä makualuetta saattaa olla oikeastaan mahdoton lähestyä huomaamatta. Tuossa alueella on sellainen taimikko, eli hakattu aikanaan ja nyt istutettu semmonen kapea kaistale. Ja lähestytään sieltä kaistaleen pohjoispäästä ja jäädään myös sinne. Ei mennä sinne ihan sinne keskelle makualuetta tai sinne solan päähän, solan länsipäähän, vaan mennään tosiaan tuonne pohjoispäähän, taimikkoon ja mahdollisesti pystytään sitä tarkkailemaan alaspäin etelän suuntaan. Sillä mä ajattelin, että jos mä lähden tulemaan sieltä pohjoisesta alaspäin etelää kohti sitä taimikkoa, jos siinä näkyy polkuja ja varsinkin jos siinä näkyy risteyksiä, jossa sitten mahdollisesti olisi jotain hankausjälkiä tai reviirimerkkejä maassa ja oksa ylhäällä, hankausoksa puussa, niin siinä kohdassa sitten stoppi, sen pidemmälle ei mennä, että jäädään ensimmäisten merkkien kohdalle ja aloitetaan sillain niin sanotusti pehmeällä laskulla tää jahti tolla nurkalla, että ei paineisteta liikaa. Tästä on hyvä lähteä liikkeelle ja vähän katsoo, että olisiko siellä mahdollisesti pukkia liikkeellä. Jos tulee yksinäinen naaras edelleen, vaikka yksi peura on pakkasessa, niin mä sen toisenkin otan kyllä. Ja sitten pukin jahtaaminen toki loppuu siihen. Mulla loppuu sitten tämän seuran alueella luvat ja sitten toisen seuran alueella pystyy vielä pukkia jahdata, mutta siellä se on paljon vaikeampaa, koska kanta on huomattavasti paljon matalampi. Suunnitelmiin tuli pieni muutos. Toi taimikko, mikä mä katsoin kartasta, että se on tommonen kasvaisi niinku pientä tavaraa, niin siellä kasvaakin 10-metrinen koivu. Elikkä vaikka mä standin laittaisin aika ylös tuolla aukon reunalla, niin en mä näe mitään sieltä. Elikkä eli. Mä lähden menee nyt kuitenkin sitten varovasti koivikon itäreunaa. Tuossa kuusikon ja koivikon rajassa. Mä kokeilin varovasti mennä ja vähän samalla tiedustelen koko ajan, että miten minkälaisia polkuja siellä menee. Tuossa oli tosiaan tuossa takana ensimmäiset makuut, että niin 50 metriä tiestä. Tieto ruvennut kaukaa hakea täällä kivien jälkiä. Mä nyt menen vähän matkaa tosta, jonkun sanotaan 200-300 metriä. Katon, että tuleeko siellä merkkejä vastaan, reviirimerkkejä ja muuta. Ja sitten vähän sen mukaan sitten justeeraan tätä suunnitelmaa. Pysykää mukana. Okei, eli mä
Mä tein vähän suunnitelmaa muutosta. Ensinnäkin tuli niin lämmin, että joutui laittaa taki repun selkään ja ottaa päältä pois, ettei tukehdu. Ja Sitten mä tulin katsomaan tätä taimikkoa. No isoimmat puut näkyy olevan tuossa reunalla, eli tässä näyttäisi, että se on tollaista sanotaan ehkä 5 metristä, aika pientä koivikkoa tästä eteenpäin. Ja kun mä tulin tuohon taimikon reunaan, niin tässä oli heti makuita paljon. Vähän enää tukossa, mutta täällä haisee ihan peuralta, eli ollaan aika lämpöisillä paikoilla. Eli tuolla menee tää hakkuaukko menee tuohon eteläsuuntaan. Ja tää on noin 50 metriä leveä. Ja tuolla menee tosiaan toi itälaita ja tuolla menee sitten tuo länsireuna. Ja tää jatkuu ainakin puoli kilometriä tonne, ehkä 600 metriä. Ja melkein tän taimikon toisessa päässä se sola tulee tuolta mäestä, tuolta vanhasta mettästä tähän aukkoon. Ja siellä on tosi paljon toimintaa, siellä on makuita, siellä oli jättösarvia, siellä on ihan kaikkea. Sinne mä en uskalla mennä. Ja aluksi mä suunnittelin, että mä kävelisin itälaitaa tuossa vanhan mettä ja tämän taimikon rajassa. Mutta nyt kun mä tulin tähän taimikkoon ja tässä nyt kuitenkin ihan kohtalaisen hyvin näkee eteensä, niin mä lähden kiertämään kuitenkin tuota länsireunaa. Tuuli on tuolta kaakosta tänne päin. Eli tuuli on mun puolella. Mutta lähdetään varovasti kiertämään tuolta ja katsotaan minkälaisia merkkejä sieltä tulee vastaan. Siinä on vahva risteys. Tonne menee polku. Tonne. Täällä haisee niin peuralta, että mä en uskalla mennä yhtään lähemmäksi tänään. Jäädään tähän. Katsotaan tosta joku puu. Käydään siihen passiin. Katsotaan mitä tapahtuu. Mä luulen, että mä pompautin tuolta mäen rinteestä äsken peuran liikkeelle, kun mä tulin. En tiedä. Mä luulen, että siinä saattoi käydä silloin. Mutta ei se haittaa. Pistetään tähän passiin ja katsotaan, onko tässä näillä poluilla tänään liikennettä. Okei, nyt pääsin justiin standille. Kaikki on valmista. Tuuli on tuolta etelästä, eli se painaa mun hajoja tuonne tulosuuntaan. Eli mä oon aika turvallisesti niin kuin noin tuulen suhteen, mutta tossa alkoi olla aika vahvoja polkuja. Tätä länsireunaa, tätä taimikon länsireunaa menee polku tämän aukon myötäisesti. Ja tossa on nyt tullut pari polkua tuosta taimikosta yli, ja tää oli ensimmäinen vahva niin kuin itä-länsisuunnassa taimikon yli tuleva polku, niin mä päätin laittaa standin tähän. Mä saan vähän tässä tarkkailtua, että näkyykö mitään liikennettä. Istutaan tässä tää ilta ja katsotaan, että mitään ei ole vielä näkynyt. Luultavasti pompautin tosiaan tuossa aikaisemmin, kun tulin tänne, niin yksi peura lähti tuolta itäpuolelta tätä aukkoa tuosta vanhasta mettästä. Luultavasti jotain ääntä siellä kuuluu, että joku oksa katkesi tai jotain, että luultavasti peura lähti liikkeelle. No, rata istuu ja pidetään peukkuja ja katsotaan, jos näytäisi peuroja tänään.
Okei. Sieltä tuli kaksi naarasta, kaksi aikuista naarasta. Ei näkynyt vasoja missään. Ne tuli tuolta tän taimikon toiselta puolelta, suoraan tuolta makuualueelta. Mä huomasin ne tossa 30 metrin päässä ja huomasin ne tossa 30 metrin päässä ja ne vähän katteli tähän suuntaan ja toinen jäi tonne paikalleen ja toinen lähti kiertämään tuohon. Jotain se huomasi. Se kääntyi takaisin, mutta pysähtyi siihen. Mä sain vedettyä jousen vireeseen ja pystyin ampua asiallisen laakin. Naaras lähti juoksemaan vähän takaisinpäin. Ja pysähtyi tuohon puoleen väliin taimikkoon suurin piirtein ehkä jonkin 50 metrin päähän. Ja sitten kuului semmonen rysäys. Eli mä luulen, että se on nuri tuolla vähän matkan päässä. Ei pitäisi olla mitään hätää. Pidetään peukkuja, että peuru löytyisi. Yes. Otetaan standi alas. Okei, standi on alhaalla ja lähdetään kattoon tuolla nuolta. Lähdetään kattoon miltä nuoli näyttää. Laukaslaite ja katsotaan mitä täältä löytyy. Peura kävi kääntymässä tässä. Sitten se lähti tosta takaisinpäin. Tuolla oli standi. Peura kävi tässä kääntymässä ja lähti takaisinpäin tuohon suuntaan. Osumapaikka on täällä. Hyvät tuoksut on. Veressä on kuplia jonkun verran. Eli hyvältä näyttää. Täältä sitä verta löytyy. Hissun kissun liikutaan. Ei ookin nyt on menty 5 metriä osumapaikalta. Verta on ollut jo jonkun verran. Mutta ei mitenkään älyttömästi vielä. Okei, eli nyt on menty vajaa 10 metriä osumapaikalta. Verta löytyy ihan kivasti. Jatketaan matkaa. Yes. Yes, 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 yes. Kiitos. Yes! Haha! Oh, yes. Hyvä. Oh, mahtavaa. Mahtavaa. Vettä on vaikka kuin paljon. Täältä. Siinä on ylivuotinen naaras pakastimeen. 2 naarasta, tämä ja sitten vähän vanhempi, vähän isompi, joka tuli perässä, niin tuli siihen paikalle ja tää käveli sitten, lähti käveleen tuuleen alle, että jotain se arvas ja sitten kääntyi takaisin, mutta ei saanut tarpeeksi vihiä
meikäläisestä ja mä sain vetää sitten jousenvireeseen ja loppu hyvin, kaikki hyvin. Peura meni suurin piirtein 80 metriä. Verijälki oli ensimmäinen 40 metriä, 50 metriä. Oli aika haastava. Täällä sataa vettä ja se ensimmäisen 40-50 metriä tosiaan se oli haastava, että sitä verta ei ollut paljon. Mutta siitä eteenpäin sitten kun mä löysin. Pysyin vaan tiukasti verijäljellä, menin metri kerrallaan, tippa kerrallaan ja seurasin vaan järkähtämättä sitä heikkoa verijälkeä, mikä siinä alussa oli, niin sen jälkeen se aukesi sitten se verivana kunnolla ja sitten ei ollut enää mitään ongelmaa. Kiitti kun katsoit videon. Pysykää mukana. Jahdit jatkuu. Ja moro!